Se on kesä nyt ulkona ja pörssissä. Tervetuloa taas Traders Clubin pariin. Täällä Jukka ja Tuomas jälleen kerran keskustelee markkinoista ja siitä, että miten me saadaan susta parempi treidaaja. Kesä tulee ihan hirveätä kyytiä, se tuli vähän jopa varkain, koska meillähän oli lumia vielä tuossa niin tyyliin toisessa päivänä ja nyt yhtäkkiä onkin kovat helteet ollut tässä näin. Ja sehän totta kai tarkoittaa sitä, että kesälomat lähestyy ja mulla on tarkoitus pitää nyt vähän pidemmät lomat tällä kertaa. Eli tämän jakson jälkeen enää 2 jaksoa videomuodossa, mutta sitten Jukka tekee kyllä 2-3 blogi tämmöistä postausta vielä tonne Nordnet-blogiin. Saa vähän tämmöistä niinku markkinakatsausta ja muuta, mitä yleensä ollaan tehty kyllä videomuodossa, mutta meikäläinen on pois kuvioista, niin palataan sitten taas näiden videoiden äärelle siinä elokuun alkupuolella. Mutta, miten tämä Sell in May Go Away, eikö se nyt niinku oikein tullutkaan sitten tänä vuonna? Oikeastaan sen puolivuotisen aikana, joka alkaa toukokuusta, niin osaketuotot ei ole negatiivisia, vaikka ne onkin heikompia kuin siinä parempana puolikkaana, joka alkaa sieltä marraskuusta eteenpäin. Eli käytännössä niin kuin tiedetään, niin tässä kesänkin aikana yleensä keskimäärin on ihan ok tuottoja nähty, että oikeastaan se heikkous, mikä tuolla markkinalla keskimäärin on toistunut, niin se ajoittuu ennemminkin tonne sitten elo-syys-lokakuuhun, eli niin kuin muutaman kuukauden aika-akselille. Ja viimekin vuonna nähtiin, sitä edellisenkin vuonna taidettiin nähdä niin hyvin paljon heikkoutta silloin nimenomaan siinä niin kuin syys-lokakuun akselilla ennemminkin. Eli nyt kausivaihtelun takia en lähtisi tekemään mitään isompia muutoksia salkkuun tässä vaiheessa, ja ennemminkin, jos tämä markkina jatkaa vahvana tonne loppukesään asti, niin siinä vaiheessa alkaisin miettimään sitten, että täytyykö pikkasen kevennellä ja miettiä ehkä jotain suojasorttia tai niin kuin jopa vetää salkkua shortin puolelle kokonaan, koska nyt meillä on myös syksyllä noi vaalit, jotka varmasti jonkunlaista epävarmuutta aiheuttaa ja silloin voisi olettaa, että kun ja jos tämä nousu on jatkunut sinne asti vahvana, niin voidaan nähdä isompaakin korjausliikettä sitten syksyn puolella. Onpa hyvä, että sä teet ne blogipostaukset tuossa kesällä kumminkin, niin meikäkin voi sitten laiturinokasta ne lukasta, että ei tarvi ihmetellä, että miten sinne syksyyn mennään salkun kanssa. Mutta lähdetään rullaan jaksoa eteenpäin, eli SP500 ja päivägraafit, ja täällä tosiaan tehty uudet huiput SP500 sen puolella, ja jos en ihan väärin muista, niin se 5300 taisi olla siinä sun markkinanäkemysslaidilla, että se tultaisiin rikkomaan sitten tämän vuoden aikana, mutta sekin tuli nyt vähän varkain tässä, että ei olla edes puoliväliin vuotta päästy ja nyt on 5300 rikki, niin varmaan sitä pitäisi nyt johonkin suuntaan veivata. Just näin, että viime vuonna kun se teesi oli, että tullaan tekemään ne uudet huiput, mikä monen mielestä vaikutti epätodennäköiseltä, niin vuoden alussa se tavoite sitten päivitettiin tuohon 5300 pisteeseen, mikä sekin oli yli 10% vuosituotto SP500. Sekin tuntui monesta uskomattoman kovalta. Nyt ollaan toukokuussa ja se on rikottu jo tai saavutettu jo se taso toi 5300. Eli nostetaan sitten pikkasen ylöspäin, eli tuonne 5500, mikä tarkoittaa sitten tuommoista 15% nousua tälle vuodelle. Ja tämä loppupeleissä, jos tämä jatkuu vahvana tässä kesällä, niin voidaan saavuttaa aika nopeastikin tämä taso käytännössä, mutta mennään tälleen portaittain näiden targettien suhteen ja nostetaan se tällä hetkellä tai tässä vaiheessa tolle tasolle. Eli vuoden 2024 loppuun mennessä odotat, että pörssi nousisi, nimenomaan SP500-indeksi nousisi 5500 ja niin kuin tuossa mainitsit ne syksyn jenkkivaalit, niin varmaan se jonkinnäköistä hässäkkää aiheuttaa taas tänne graafille, niin onko se just niin, että nyt tässä vedetään vähän semmoista niin kuin kevyttä sivuliitoa ehkä tässä kesällä, kun pörssi hiljenee ja sitten saattaa tulla jonkin sortin dippi jopa siinä vaalien alla, mutta sen jälkeen sitten loppuvuodesta vedettäisiin sellainen kovakin pyrähdys vai minkä tyylistä liikettä sä oot hahmotellut omassa päässä? No periaatteessa se voi mennä parillakin eri tapaa, eli käytännössä voidaan jo kesän aikana nousta tuonne 5500 pisteeseen ja ottaa sieltä sitten sitä korjausliikettä siinä syksyllä vaalien alla. Tai sitten toinen vaihtoehto on se, että nyt mennään niin kuin hyvin hitaasti ylöspäin, otetaan kuitenkin korjausliikkeitä ja mennään ehkä vähän semmoista aaltovaista liikettä ennemminkin sivuttain. Sen jälkeen ehkä jotain korjausliikettä loppukesästä ja sitten vuoden loppuun se perinteinen joulupukkiralli tai vuoden lopuralli, joka vei sinne 5500 pisteeseen. Mutta edelleenkin tällä hetkellä tässä markkinassa on hirveän vaikea, kun katsoo teknisesti ja kurssigraafeja, nähdä mitään heikkoutta, kun ollaan kaikkien aikojen huipuissa. Ei ole minkäännäköisiä vastustasoja yläpuolella, ollaan kaikkien liukuvien keskiarvojen yläpuolella, kaikki liukuvat keskiarvot osoittaa ylöspäin, eli ei minkäännäköistä heikkoutta voi niin kuin tulkita täältä graafien puolelta, ja sen takia ainoa miten tätä voi niin kuin tulkita teknisesti on se, että tässä kannattaa olla long
aktiivinen tässä markkinassa ja ostaa näitä pieniä korjausliikkeitä, mitä aina välillä tulee. No nyt kun on katsottu kristallipalloa ja spekuloitu tarpeeksi, niin siirretään katseet peruutuspeiliin. Eli mitäs nyt tässä viimeisen viikon aikana on tapahtunut muissa indekseissä? No oikeastaan se näkyy jo tässä SP5 puolella, että mitä tässä on tapahtunut. Eli tosiaan viime viikolla keskiviikkona saatiin kaikista suurin liike, eli silloin tuli nuo inflaatioluvut Jenkeistä. Se sai tämän markkinan menemään näihin uusiin huippuihin. Eli inflaatio oli piirun verran heikompaa kuin mitä odotuksessa oli, ja se aiheutti aika selkeästikin positiivisen reaktion. Ja jos miettii näitä katalyyttejä tässä, niin tässä on varmaan vielä niin kuin isoin katalyytti tällä viikolla. Sitten toi Nvidian tulos, mikä tulee keskiviikkona markkinan sulkeutumisen jälkeen, se varmasti aiheuttaa Nvidian osakkeeseen isompaa liikettä, mutta voi vaikuttaa myös markkinalle kokonaisuutena vahvemmin. Mutta sitten jos mennään näihin indekseihin, niin kaikki näyttää aika samanlaiselta, että Nasdaq, joka pikkasen isomman korjausliikkeen prosentuaalisesti otti kuin SP500 tuossa viimeisen kuukauden aikana, niin se on kavunnut kanssa uusiin huippuihin ja aika samanlaista tarinaa näissä muissakin indekseissä, paitsi toi Russell 2000, joka on ollut pikkasen heikompi. Toki prosentuaalisesti ollaan pompattu tuolta pohjalta jopa enemmän kuin noissa muissa indekseissä, mutta siellä se laskukin oli taas rajumpaa, ja täällä ei vielä olla menty uusiin huippuihin, vaikka vahva pomppu ollaan nähtykin, mutta teknisesti tämä alkaa näyttää paljon paremmalta, koska täälläkin ollaan kaavuttu näiden kaikkien liukuvien keskiarvojen yläpuolelle, ja sitten jos noin muut indeksit jatkaa ylöspäin, niin tämäkin varmaan kapuaa sitten uusiin huippuihin. Ja Euroopan siirtyessä, niin täälläkin oikeastaan sama tarina, ja Eurooppa tässä on viimeisen SP5 korjausliikkeen aikana ollut jopa vahvempi, ja ollaan nähty isompia prosenttinousuja nyt Euroopassa, ja menty ehkä jopa vähän korkeammalle uusiin huippuihin, mitä tuolla Jenkkien puolella. Eli nämä on ollut aika vahvoja, ja Helsinki tosiaankin edelleenkin jatkanut ihan vahvana, eli tässä ei oikeastaan niin kuin juurikaan olla viime viikkojen aikana nähty liikettä alaspäin, vaan pelkästään tuommoista vahvaa nousua ylöspäin. Sitten jos mennään yhteen mielenkiintoiseen omaisuusluokkaan, eli Bitcoiniin, täällä ollaan nähty kanssa pitkästä aikaa nyt tänne vahvempaa liikettä ylöspäin, ja tämä ehkä niin kuin tässä viikkograafilla näkyy paljon paremmin, että mitä tässä on tapahtunut, eli ollaan tämmöinen 10 viikon hienon näköinen bull flagin konsolidaatio on nähty tässä, ja pikkuhiljaa ollaan mahdollisesti breikkaamassa tästä ulospäin tästä bull flagista, ja siinä vaiheessa tämä muuttuu tosi mielenkiintoiseksi tämä tilanne, jos breikataan ylöspäin. Eli sen breikkitason voi ehkä niin kuin hahmottaa tänne päivägraafille, jos sen piirtää tähän, niin ollaan käytännössä niin kuin juuri niillä tasoilla ja juuri breikkaamassa, mutta ehkä haluaisin nähdä vielä niin kuin yhden päiväkynttilän, joka sulkeutuu tänne selkeästi vaikka 72 000 yläpuolelle. Sen jälkeen toi vanha huippu tuosta parin kuukauden takaa 74 tonnia, niin voitaisiin käydä rikkomassa, ja sen jälkeen ei sielläkään ole enää mitään vastustasoja yläpuolella, jolloin voitaisiin jatkaa sitten kohti sitä 100 tonnia mahdollisesti. Ennen kuin mennään makrodatan kimppuun, niin katsotaan vielä SP500 ihan mielenkiintoista statistiikkaa. Eli ilmeisesti, jos karhumarkkinasta ollaan noustu nousumarkkinaan, niin sitä voisi ainakin olettaa saavan suhteellisen hyviä tuottoja siitä eteenpäin. No näinhän se menee. Ja tässä on nimenomaan käytetty nyt sitten 1 vuotta ja 2 vuotta tarkasteluperiodin siitä, kun sen edellinen karhumarkkina on loppunut. Ja kuten näkyy, niin ensimmäisen vuoden jälkeen keskimäärin markkina on tuottanut 38%, ja 2 vuoden jälkeen keskimäärin 58%. Ja mielenkiintoinen huomio tosiaankin se, että ensinnäkin aina kun karhumarkkina on päättynyt, niin vuoden päästä ollaan oltu korkeammalla ja yleensä aina selkeästi korkeammalla. Myös 2 vuoden jälkeen siitä edellisen karhumarkkinan päättymistä ollaan aina oltu selkeästi korkeammalla. Ja myös jokaisessa tapauksessa ollaan oltu korkeammalla kuin silloin sen ensimmäisen vuoden jälkeen. Eli yleensä, ja niin kuin historia ei tae tulevaisuudesta, mutta joka kerta historiassa, kun karhumarkkina on päättynyt, niin 100% todennäköisyydellä tähän mennessä on ollut niin, että saadaan aivan äärettömän hyviä tuottoja, kun on mennyt 1 kalenterivuosi ja 2 kalenterivuotta sitten karhumarkkinan päättymisestä. Ja miten nyt nämä vertautuu, niin kuin tämä nykyisen karhumarkkinan päättyminen tuottojen näkökulmasta tähän, niin se ensimmäisen vuoden jälkeen markkina oli tuottanut tuon
21%, eli sehän oli tuossa niin kuin viime syksynä, silloin samaan aikaan oltiin siinä isommassa korjausliikkeessä, jos korjattiin se 10% alaspäin, eli silloin oltiin jo käyty kesällä korkeammalla, semmoinen 31% maksimissaan, mutta silloin kalenterivuosi eteenpäin niin oli toi 21% tuotto. Nyt itse asiassa ollaan jo tuossa noin 50% tuoton huudeilla, eli käytännössä aletaan lähestymään jo 2 vuoden keskiarvoa, joka on toi 58%, joka sitten täyttyisi tuossa ensi syksynä, toi 2 kalenterivuotta. Mutta tässäkin täytyy sitten huomata, että näissä on tosi paljon heiluntaa, jos katsoo noita 2 vuoden tuottoja jokaista riviä erikseen, niin matalin niistä on 29% ja korkein on 102%. Mutta tosiaankin, jos mennään mediaanilla tai keskiarvolla, niin se on aika lähellä 57-58%. Eli pikkasen periaatteessa, jos oltaisiin siinä keskiarvossa, niin olisi sitä nousuvaraa tuonne syksyyn mentäessä. Se on mielestäni kiva, että tässä on kumminkin otettu vielä tavallaan näiden niin kuin karhujen mieliksi näitä muitakin karhumarkkinoita, eikä pelkästään niitä, mitkä on laskenut sen vähintään 20%. Tuolla on muutama tuommoinen vuosi, kun ei olla laskettu edes 20%. Toki ollaan siinä ihan hilkulla, mutta siitä huolimatta, vaikka tähän on otettu vähän laveampi otanta, niin edelleen historia ei ole tae tulevasta, mutta 100% on osunut aika hyvin. Ennen kuin jengistä tulee liian positiivisia, niin läimästään nyt oikein kertaheitolla kaikki pois siltä pilvilinnoista, koska talousdata on ollut koko ajan vähän heikompaa kuin mihin ehkä ollaan nyt viime aikoina totuttu. Joo, ja nimenomaan se, että mitä ollaan odotettu. Eli jos katsotaan talouden yllätysindeksejä, joka tosiaankin mittaa sitä, että miten se talousdata, joka tulee, niin vertautuu niihin odotuksiin. Se ei vielä kerro sitä, että välttämättä talous supistuisi mihinkään, mutta se ei vaan ole niin hyvä luku kuin mitä niin kuin ekonomistit ja makrokommentaattorin on odottanut. Tässä tosiaankin näkyy sinisellä USA, euroalueen mustalla ja Kiina sitten palkkeena. Ja niin kuin kaikissa näkyy, jos viimeisten kuukausien aikana tämä yllätysindeksit on ollut laskussa, eli talousdata ei ole ollut ihan niin hyvä kuin ollaan odotettu tai toivottu, ja Jenkeissä tämä vielä korostuu entisestään. Eli tuo syöksy tässä viimeisen 2 kuukauden aikana on ehkä vahvinta, näin maantieteellisesti tarkastellen. Ja tosiaankin Jenkeissäkin jonkun verran niin kuin heikompaa dataa on tullut, ja mun mielestä on ihan hauska tarkastella välillä näiden yksittäisten indikaattoreiden lisäksi tämmöistä laajempaa otantaa, josta pystyy niin kuin pikkasen näkemään sitä niin kuin talousdatan ja niiden yllätysten suuntaan. Ja mun mielestä se ehkä korostuu se, että mistä on ollut puhetta, että jos korkoja pitää yli 5% tarpeeksi pitkään, niin taantuma tulee varmasti. Että niitä korkoja pitää alkaa laskemaan tarpeeksi ajoissa, proaktiivisesti, eikä silloin, kun talousdata on jo niin heikkoa, että periaatteessa se noidankehä on lähtenyt jo liikenteeseen ja ei niin kuin pystytä enää palauttamaan sitä tilannetta. Koska vähän niin kuin kaikissa näissä datoissa tai koronnostoissa tai laskuissa, niin se viive on niin pitkä, että siinä vaiheessa ei auta toimia, kun periaatteessa se liike on lähtenyt jo siihen väärään suuntaan liian vahvasti. Ja tästä johtuen pysyn vahvasti edelleenkin siinä kannassani, jonka on toistanut jo niin kuin pidemmän aikaa, että koron laskut olisi oikeastaan pitänyt aloittaa, koska se, että lasketaan korkoa vaikka 0,25% ja kerran, ehkä toisen kerran, niin se ei sitä inflaatiota kiihdytä tai räjäytä yhtään minnekään, vaan se auttaisi vaan niin kuin proaktiivisesti taistelemaan sitä tulevaa hidastumista vastaan, joka jossain vaiheessa tulee, minkä ei haluta päästää niin kuin valloilleen käytännössä. Ja inflaatiodata tukee tätä täysin, niin kuin ollaan toisteltu, jos katsotaan tarkemmin vielä, että mitä sieltä viime viikon inflaatioraportista selvisi, niin periaatteessa selvisi se, että inflaatio on liikkunut nyt 11 kuukautta jo käytännössä täysin sivuttain, oikeastaan poikkeuksellisen sivuttain, koska toi on ollut tuossa 0,5% vaihteluvälissä jo 11 kuukauden ajan nyt. Eli odotuksena oli se, että kun maaliskuussa inflaatio oli 3,5%, niin se pysyy sillä samalla tasolla myös huhtikuussa, mutta yllättäen se laskikin 0,1%, eli tiputtiin pikkasen matalammalle tasolle siinä. Toki jos miettii tätä tasoa itsessään, eli tuo 3,5% noin pyöreästi, niin se on hieman korkeammalla kuin se taso, missä oltiin tuossa vaikka ennen koronaan tultaessa, eli se 2% taso, mutta niin kuin ollaan puhuttu, niin siinä on monta syytä, minkä takia keinotekoisesti toi luku tällä hetkellä pikkasen korkea, eikä se inflaatio enää lainkaan laaja-alaista eikä ongelmallista. Mutta se tosiaan, mikä on ollut pikkasen ongelmallista, on se, että nämä inflaatioluvut alkuvuoden aikana on ollut pikkasen liian korkeita palkkeja vielä
eli tuo 0,3, mikä saatiin nyt tuosta edelliskuukaudesta, niin se on hieman liian korkeata tasoa, että ainakin tuommoiseen 0,2% pitäisi päästä keskiarvolla, että se homma olisi paremmin hallinnassa. Ehkä semmoinen huomio vielä niin kuin siihen inflaation tasoon, että niin kuin äsken nähtiin, niin se on ollut täysin flättiä käytännössä jo vuoden ajan, niin Fedin mandaatti, jos katsoo sitä oikeaa mandaattia, mikä Fedillä on, niin se on tasainen hintojen nousu, eli tasainen inflaatio. Siellä ei lue mistään 2%, vaan siellä puhutaan vaan tasaisuudesta hintojen nousun suhteen. Eli käytännössä se on nyt periaatteessa se niin kuin tasainen taso vähintäänkin saavutettu. Ja ehkä niin kuin jos katsotaan tuonne inflaatioluvun sisään, niin voidaan todeta se, että se ei todellisuudessa ole myöskään noin korkea kuin toi itse luku antaa ymmärtää. Ja se on niin kuin monessa kategoriassa, jos lähtee vähän rullaamaan näitä eteenpäin, niin nähdään tätä samaa kehitystä. Ja tässä on ehkä yksi, mistä kaikista vähiten ollaan puhuttu, eli toi tavara- ja hyödykeinflaatio, joka ei enää pitkään aikaan ole ollut ongelma, ja mikä on itse asiassa jo niin kuin useamman kuukauden tässä ollut deflaation puolella, eli hintojen laskun puolella tuossa vuositason tarkastelussa. Eli kun se keskustelu on keskittynyt niihin kategorioihin, joissa ollaan nähty niitä ongelmia tai missä inflaatio on vielä liian korkeata, niin tällä loppupeleissä se on laskenut niin kuin alemmalle tasolle, missä ollaan oltu niin kuin 20 vuoteen melkein. Eli tosiaankin mennään tuolla -1,3% tasolla tässä tavara- ja hyödykeinflaatiossa kokonaisuutena, ja siinä on ne kaikki kategoriat, jotka kuuluu sinne alle. Ja jos lähdetään rullaamaan näitä eri kategorioita eteenpäin, niin nähdään periaatteessa tuo samantyyppinen inflaatiopiikki näissä kaikissa ja kuinka se on jo väistynyt ja ollaan siinä vuositason inflaatiossakin tultu selkeästi alaspäin ja normaaleille tasoille. Eli tässä on yksi tärkeä noista kategorioista, mikä on ruoka, ja sitten se, mistä nyt on ollut ehkä eniten puhetta, niin on taas tämä asumiskustannusinflaatio. Tuossa on mustana se reaaliaikaisena, ja sitten tuossa näkyy keltaisella sekä vihreällä se, miltä se näyttää käytännössä tuolla inflaatioraportissa. Ja tästä erosta näiden värillisten ja tuon mustan viivan välillä oikeastaan niin kuin näkee sen eron, että kuinka paljon se niin kuin ikään kuin nostattaa epärealistista inflaatiolukua myös tuolla inflaatioraportin sisällä, kun tosiaankin toi kategoria vastaa yli 1/3 koko siitä inflaatiokorista, kun katsotaan noita asumiskustannuslukuja. Ja tässä oli yksi mielenkiintoinen huomio, minkä näin. Tässä on Cleveland Fedin näitä inflaatiolukuja tähän asumiskustannusinflaatioon liittyen. Ja tuossa keltaisella näkyy tuommoinen vuokrahintaindeksi, jossa on tämmöisiä jatkuvia vuokrasopimuksia, ja sitten tuossa on tuo valkoisella on tuommoinen, missä on uusia vuokrasopimuksia. Ja ilmeisesti nyt se tulee enemminkin näiden niin kuin jatkuvien vuokrasopimusten perusteella tuonne inflaatiolukuun, ja se on periaatteessa se tekijä, joka vääristää sitä inflaatioindeksiä itsessään. Ja niin kuin näkyy, niin aikaisemmin tuossa viimeiset parikymmentä vuotta historiaa, niin toi korreloi hyvinkin vahvasti niin kuin nämä luvut keskenään, ja nyt on niin kuin poikkeuksellinen ero näiden välillä, ja tässä on periaatteessa niin kuin yksi syy siitä, että miten se ei niin kuin huomioi sitä todellista vuokrakustannusinflaatiota tällä hetkellä tuolla markkinoilla. No tässä kaikki kategoriat, mitä sä nyt nostit esille, niin ne on selkeästi tulleet tällä ikään kuin normaalille tasolle, niin onko se autovakuutuskategoria edelleen nyt sitten siellä kärkipäässä, kun katsotaan, että mikä sitä inflaatiota tällä hetkellä nyt oikein nostaa? Joo, siellä on nämä pari tuttua kategoriaa, eli tosiaankin nämä asumiskustannukset sekä sitten nämä ajoneuvovakuutukset, jotka on yli 20% vuosinousussa ajoneuvovakuutuksia osalta nimenomaan siis. Eli käytännössä katsoo näitä inflaatiokontribuutioita, eli nyt katsotaan sitä, että mitä se 3,4% vuosi-inflaatioluku on syönyt sisälleen, niin siellä on 1,5% siitä luvusta muodostuu kategoriasta. Tässä on merkattu omistusasuminen, mutta se on käytännössä myös tämmöinen vuokraindeksi, ja ajoneuvovakuutukset tulee toi 0,7%, ja sitten tästä toista vuokraindeksistä tulee toi 0,4% suurin piirtein. Eli vähän alle 2% siitä 3,4% on näitä asumiskuluja, ja 0,7% noita vakuutuskuluja nimenomaan ajoneuvovakuutuksista vielä. Eli käytännössä niin kuin ihan parista kategoriasta tulee nytten niin kuin melkein niin koko tämä luku, mikä tarkoittaa sitä, että se on tosiaankin kaikkea muuta kuin laaja-alaista enää se inflaatio, ja selittyy enää ihan muutamalla kategorialla, eli se ei käytännössä ole kovinkaan problemaattinen, ja hinnat kehittyy tällä hetkellä hyvin stabiilisti, mikä on se Fedin mandaatti tällä hetkellä. Et vielä jos nämä kaikki laskee yhteen ja katsoo
katsoo tämmöisenä palkkeina, että mistä se inflaatio tulee, niin tuossa hyvin näkyy toi tummansininen palkki, mikä on asumiskustannukset. Se selittää suurimman osan tuosta inflaatiosta. Ja sitten tänne vaaleansiniseen palkkiin, mikä on 1,1%, kaikki muut kategoriat niin sisältyy 0,7%. Ja sitten tänne siniseen palkkiin, mikä on 1,1%, niin 0,7% siitä muodostaa sitten ne ajoneuvovakuutukset. Eli käytännössä hyvinkin niin kuin oikea suuntainen on ollut koko ajan tämä trendi, ja periaatteessa ollaan oltu siinä niin kuin oikeassa ja hyvässä trendissä ja niin pitkään niin kuin tällä ollaan todettu, vaikka moni on niin kuin nähnytkin jonkinlaisia inflaatio-ongelmia ja paineita tässä vielä, niin ei tässä näyttäisi olevan mitään hätää tällä hetkellä. Et ennemminkin voisi olettaa ja toivoa, että pikkuhiljaa, kun ei ole tätä kovaa inflaatioa enää lähellä tässä peruutuspeilissä, niin yritykset ei myöskään näe tarvetta enää samalla tavalla nostaa niitä hintoja tai jatkaa niiden hintojen nostamista, jolloin ennemminkin myös niin kuin ajan kautta se alkaa normalisoitumaan tuo inflaatiokuva tuolla taloudessa. Tätä inflaatio on nyt puitu täällä Traders Clubin puolella jo vuosia. Oikeastaan siitä lähtee silloin, kun koronassa, kun se hirveä piikki tuli, niin sen jälkeen sitten ruvettiin puimaan sitä, että missä vaiheessa lähtee laskuun, ja sä oot pitkään jo toitottanut sitä, että nyt ollaan jo selkeästi tultu sille tasolle, missä sen pitäisi olla, ja nyt tämä on selkeästi tasoittunut. Niin eikö täällä ole vähän niin kuin jo menneen talven lumia, että minkä takia tätä nyt enää kannattaa siinä mielessä seurata, että jos ei tämä enää ihan hirveästi muuta yhtään mitään? Joo, mä itsekin ihmettelen kovasti, että miten se on edelleenkin tuolla ikään kuin makrossa ja markkinoilla se kaikista puhuttuin aihe. Ja jos miettii vaikka sitä, että kun Fedillä on noita tilaisuuksia, niin se edelleenkin on toimittajien kysymyksissä ihan selkeästi se, niin kuin se ykköskysymys, että mitä sen inflaation kanssa nyt oikein menee. Ja periaatteessa Fed on myös itse ajanut itsensä pikkasen kulmaan tämän kanssa, kun ne on toitottanut pidemmän aikaa, että ne on niin datariippuvaisia näiden omien päätöksiensä suhteen. Ja se data on niin kuin periaatteessa niin kuin muodostunut nimenomaan inflaatiodataksi. Eli nyt on periaatteessa sanonut, että tämä inflaatiodata nyt niin kuin määrittää sen, että missä vaiheessa me aletaan laskemaan noita korkoja. Ja sitten kun ollaan saatu pikkasen korkeampia lukuja vaikka alkuvuodesta, ja silloin edelleenkin ton datan suhteen pikkasen tämmöistä ongelmaa, että se ei välttämättä oikeasti ole niin korkea kuin mitä toi periaatteessa toi headline-luku näyttää, niin Powellin voi olla vaikea irrottautua siitä enää, kun ollaan sanottu, että ollaan niin datariippuvaisia, että jos tekisikin tämmöisen täyskäännöksen sanoa, että oikeastaan niin kuin, ei se inflaatiodata enää meille merkkaakaan niin paljon, 10 lasketaan korkoja, ja se voisi näyttää niin kuin huonolta heidän näkökulmasta, ja sen takia tämä on ehkä myös lähtenyt venymään siitä, mitä Powell ajatteli silloin loppusyksystä, kun hän teki sen takinkäännön ja sanoi, että korkoja aletaankin kohta laskemaan, niin tämä viimeisen inflaatiodata on näyttänyt niin kuin siltä, että niitä ei voisi lähteä laskemaan. Niin tässä on tullut vähän tämmöinen pieni problematiikka varmasti siitä, että mitä keskuspankki usko pystyvänsä tekemään jo niin kuin inflaatiodatan takia tässä kevään aikana ja viimeistään kesällä sitten koronlaskuja olisi tullut. No millaiset ne korko-odotukset sitten sieltä Powellin ja kumppaneiden suunnalta tällä hetkellä on? No ne on ollut oikeastaan aika stabiileja tässä viime aikoina. Eli tosiaankin edelleenkin odotuksessa on se, että syyskuussa tulisi se ensimmäinen koronlasku. Tässä on enää 3 viikkoa tuohon kesäkuun kokoukseen. Silloin tuskin tullaan näkemään mitään muutoksia Jenkeissä koroissa. Euroopassa varmaankin tullaan näkemään, ja Eurooppakin on jo myöhässä koronlaskujen suhteen, ja hyvä, jos ne aloitetaan tuossa kesäkuussa. Sen jälkeen on tuo heinäkuun kokous. Se on vähän semmoinen kesäkokous, että harvemmin silloin mitään isompia muutoksia ollaan tehty muutenkaan. Ja sitten se jäisi tuonne syyskuulle tosiaankin sen ensimmäinen koronlasku, että aika epätodennäköistä, että tässä tulee enää semmoista dataa, jonka tämä niin kuin nopeasti muuttaisi tuohon heinäkuun kokoukseen tuon koronlaskun. Mutta nyt näyttäisi ainakin vahvasti siltä, että ne on tulossa ne koronlaskut niin Euroopassa kuin Jenkeissä, ja loppupeleissä ei ole enää kuitenkaan kovinkaan montaa kuukautta, että ollaan molemmissa ekat koronlaskut tehty. No niin, nyt on puitu taas inflaatio yhden jakson verran eteenpäin, niin miltä se nyt sitten markkinanäkemys kaiken kaikkiaan tällä hetkellä näyttää? Että ainakin se 5300 pistettä SP500, se on mennyt rikki, niin nyt sitten vedettiin sinne 5500 pisteeseen. Ilmeisesti härkä- ja karhutasolle ei kummiskaan tehdä vielä mitään, vaikka tässä nyt näitä uusia huippuja tehdäänkin. Joo, eli tosiaankin tuossa härkätasolla käytiin kääntymässä tässä edellisessä korjausliikkeessä, niin on aika loogista pitää se edelleenkin samana, eli nyt ei enää haluttaisi nähdä, että seuraavassa korjausliikkeessä mentäisiin sen edellisen korjausliikkeen pohjan alapuolelle, niin pidetään se tuolla samalla tasolla, ja todellakin etsitään niitä korjausliikkeitä ja hyviä ostopaikkoja, koska ollaan vahvassa nousumarkkinassa, ja vaikka nähdään
tiettyjä niin kuin tummempia pilviä tuolla makrotaivaalla, niin se ei vielä niin kuin oikeuta tekemään isompia näkemyksen muutoksia tuon niin kuin osakemarkkinan kehityksen suhteen. Että reagoidaan sitten, kun tarvetta tulee, jos tulee, mutta vielä ei niin kuin tarvitse tehdä mitään isompaa muutosta sen niin kuin isomman näkemyksen tai suunnan suhteen tässä vielä. Eli pysytään näissä samoissa. Loppukuukausi toukokuusta aika hiljasta makrodatan suhteen, eli vielä tuossa ensi viikolla perjantaina saadaan nuo toiset inflaatioluvut, eli tuo PCE-inflaatio, jota se Fed jopa tarkemminkin seurailee. Siellä ei ole niin paljon noita vääristäviä kategorioita, joten se on ihan mielenkiintoinen se julkaisu kanssa. Ja sitten sitä seuraavalla viikolla saadaan taas noita Jenkkien työpaikkatilastoja, eli se on se toisiksi tärkein makrojulkaisu tällä hetkellä, mikä markkinaa kiinnostaa. Sulla on Jukka salkussa kumminkin jonkinnäköisiä muutoksia ollut, ainakin nyt uutena tämä tämmöinen Bitcoin-trackeri, mikä näppärästi näkyy 9 pinnaa plussalla, mutta mitäs muuta siellä on nyt viimeisen viikon aikana tapahtunut? Joo, no periaatteessa swing trading salkussa niin yleensä nousuun myydään ja laskuun ostetaan, tai jos näkyy jotain niin kuin hyviä breakout-paikkoja, mikä oli periaatteessa tuo Bitcoin-trade. Eli kun näin, että Bitcoin lähti niin kuin palautumaan sieltä semmoisen bear flag-kanavan alareunasta ylöspäin, niin ostin ensimmäisen osan Bitcoinia, tuohon on tarkoitus lisää vielä, jos nähdään tosiaankin se breakoutti, joka lähti sitten niin kuin 72 000 yli ja kohti niitä uusia huippuja. Ja jotain hyviä tradeja tuolla salkussa olikin, eli vaikka ruotsalainen Smart Eye nousi tuommoisen 10% sen swing tradein myin. Nyt jo näkee, että liian aikaisin, koska nyt se voisi myydä 20% tuotolla. Ja jotain niin kuin tämmöisiä nopeita muitakin hyviä tradeja siellä oli, jotain rivejä sieltä on tiputettu myös nollissa pois. Ja sitten noi funda-osakkeet, pidemmän aikavälin osakkeet, ne on taas kehittynyt tässä viimeisen viikon aikana huonosti. Eli periaatteessa se on se taas pitänyt tuossa alkukehityksen täysin samana oikeastaan kuin viime viikolla, missä oltiin. Mutta sun salkussa on ollut enemmänkin liikettä, vaikka ehkä rivit ei ole vaihtunut niin paljon, niin ainakin uraanissa ja kryptoissa on ollut sen verran liikettä, että salkkukehitys on ollut ihan positiivista tässä viimeisten viikon aikana. Joo, niin se taisi olla viime viikolla, kun tehtiin jaksoa, että sanoin, että sillä kertaa nyt oltiin tultu alas ja lupailin vissiin, että seuraavalla viikolla varmaan ylös, ja nyt ollaan tultukin aika näppärästi ylös. Mä otan nyt tässä semmoisen niin kuin pienen lyhyen aikavälin tavoitteen, että nyt kun meillä on enää tässä nämä seuraavat 2 jaksoa vielä tulossa niin kuin videolla, niin mä yritän päästä sun ylityt tässä seuraavien 2 viikon aikana, ja tässä voisi ihan hyvin olla mahiskin siihen, koska toi kryptoskene kun heräilee tässä näin, ja Bitcoin, jos se breikkaa, niin se saattaa lähteä kuin tikka masalasta, ja sitten samaan tapaan tämä uraani, niin siellä on myös jotkut tehnyt jo uusia viime aikojen huippuja ja muuta, että siellä on ihan tavallaan positiivista kehitystä silläkin suunnalla, niin siinä on hyvä potentiaali siihen, että meikäläisen salkku saattaisi ponnahtaa tuon sun salkku yli nyt tässä seuraavan 2-3 ehkä kuukauden aikana. No niin, jäädään mielenkiinnolla odottelemaan sitä. Ja ihan normaalit vanhat tutut jutut jälleen taas, eli muista pistää peukkua, pistä kanavaa tilaukseen ja kommentoi. Mitä haluaisit nyt seuraavien 2 viikon aikana nähdä vielä Traders Clubissa vielä, kun näitä videoita tehdään. Toki niitä blogeja tulee nyt sitten vielä kesällä, mutta näiden 2 viimeisen videojakson aikana ennen taas syksyn kautta, niin pistä kommentti. Mitä haluaisit kuulla, nähdä, niin pyritään toteuttaa toiveita vielä tässä pari jakson aikana. Ensi kertaa. Moro. Näin tehdään. Hyviä tradeja. Morjens. Tässä esitetty ei ole, eikä sitä tule käsittää kehotukseksi merkitä, ostaa tai myydä arvopapereita. Sijoittajan tulee sijoituspäätöksiä tehdessään perustaa päätöksensä omaan arvioonsa sekä ottaa huomioon omat tavoitteensa ja taloudellinen tilanteensa. Rahoitusvälineiden arvo voi nousta tai laskea. On olemassa riski, ettet saa sijoittamiasi varoja takaisin.